Moi! Mun nimi on Veikko Honkanen ja mä toimin Padel Cup Finlandin valmennuspäällikkönä. Jos sulla on jotain kysymyksiä koskien padelvalmennusta, voit ottaa muhun yhteyttä. Padelissa on parasta se, että ikinä ei voi olla tarpeeksi hyvä. Volleet voi aina pysyä matalampana ja iskut voi aina lentää pidemmälle. Mun lempilyönti padelissa on